kuulen äänesi, vaikka 10 kosken yli. Näin kasvosi läpi korpien pimeyden. Taivaan kaltainen on rakkaani hellä syli. Kalvoon hopean kirkkauden. Missä rantani on? Minä tyttönen ainoastaan, mutta tiedän, missä rantani on. Kiitos. Oikein hyvää aamupäivää meidänkin puolesta. Mä olen pihlapohjolainen ja muusikkona mulla toimii Jiri Kuronen. Ihanaa olla täällä. Me tultiin esittämään otteita meidän Kai Chydeniuksen parhaat lauluillasta. Seuraavana vuorossa Ei onnea luotu minulle. Ei onnea luotu minulle, se luotiin muita vasten. Se luotiin perhojen iloita ja leikkiä nukkelasten. Jos en sitä itse mä särkiskään, sen särkevät multa toiset. Nuo sääntöjen säveät seuraajat, nuo homeisten lakien loiset, joiden järki on jäykkä ja pimiä ja tunne kuin tahkottu kivi. Viihtyy. Mitä enemmän minua pelkäätte, sitä enemmän mieleni kiihtyy. Te luulette, että mun henkeni veriottelussanne taipuu. Mitä enemmän minua sorratte, sitä enemmän valtanne kaikuu. Näennäisesti kenties taipua voin yli voimien käypään valtaan. Vaan kahleissa sittenkin säilytän oman henkeni uhrialtaan. Ja jos ette elää salli mun, niin tappakaa minut vainen. Minä olen vankina vaarallinen ja kelvoton alamainen. Ne teki sitä työtä, mitä ne on alun perin tarkoitettu tekemäänkin. No, sellaista tukea ja turvaa. Kohti tuottavampia töitä. Nyt rillataan ammattiyhdistysliikettä.
tämmöistä tukea ja turvaa, jos tulee ristiriitilanteita työnantajan kanssa, niin että heiltä saisi sitten apua siihen. Että se nyt on pääsyy, minkä takia sitten itsekin kuuluu liittoon. Ja jos vaikka lomautetaan, niin sitten siitä niin kuin, saa palkkaa sen lomautusajalta. Mä odotan näitä suoraselkäisyyttä ja että ne olisi poliittisesti sitoutumattomia ja ne tekisi sitä työtä, mitä ne on alun perin tarkoitettu tekemäänkin. Että ne tukee sitten, jos jää työttömäksi ja muuta, lomautetaan ja hoitaa meidän asioita. No, että se on työntekijöiden puolella. Ja globalisaatio ja digitalisaatio muuttaa ihmisten työtä ja toimenkuvia. Mä odotan, että ammattiyhdistysliike olisi se, joka auttaisi ihmisiä siirtymään ammatista toiseen kohti tuottavampia töitä. No, tältä työltä en paljon muuta kuin kokemusta tästä torityöstä ja palkkaa lähinnä opiskelijana. Ennen kaikkea se, että pystyy tekemään sitä, mikä maistuu, ja ennen kaikkea se, että tulee sitten myös tyytyväisyys molempiin suuntiin. En mä nyt enää odota yhtään mitään työltäni, mutta tietysti jokainen toivoo, että uskoisin, että työ olisi jatkuvaa ja turvallista. Tämmöisenä, kun on tämmöinen pätkätyöläinen, niin se työarki on aika haastava, kun ei tiedä, mitä vuoden päästä tekee, mutta mä odotan sitä jatkumaa ja jossain määrin myös hyvää mieltä. Mä toivon sitä, että mä voisin tehdä töitä suomalaisen työväenperinnön hyväksi myös pitkälle tästä eteenpäin. Se, että mä saan hyvän työpaikan ja mukava ilmapiiri tehdä töitä. Tartu ammattiliittoon. Herra tasavallan presidentti, hyvät ammattiyhdistystoverit, arvoisat kansainväliset ja kotimaiset kutsuvieraat. Olemme kokoontuneet SAK:n 19. edustajakokoukseen Tampereelle, samalle paikkakunnalle, jossa järjestö perustettiin 109 vuotta sitten. Onkin hyvä pohtia, miksi SAK on selvinnyt myrskyisistäkin ajoista, sodista, lamoista ja itse asiassa vain vahvistunut vuosikymmenten myötä. Kaiken pohjalla on arvot. Solidaarisuus, oikeudenmukaisuus, yhdenvertaisuus, vapaus ja heikomman puolella oleminen. Ne eivät ole taloudellista eikä poliittista suhdanteista riippuvaisia, vaan niiden varaan SAK:n edunvalvontaa on aina rakennettu. Arvot ovat kantaneet yli vuosisadan. SAK:n merkitys niin työelämän kuin koko yhteiskuntamme kehittämisessä on ollut vahva. Laajoissa työmarkkinasopimuksissa on usein sovittu suurista sosiaalipoliittisista uudistuksista, joita ei poliittinen päätöksentekojärjestelmä olisi yksin kyennyt tekemään. Järjestöllä on ollut keskeinen rooli, kun Suomi esimerkiksi on liittynyt EU:hun ja ottanut valuutakseen
yhteisen euron. SAK on ollut viime vuosikymmenten ajan ydinpelaaja, kun Suomessa on tehty merkittäviä yhteiskunnallisia uudistuksia ja päätöksiä. Tämän edustajakokouskauden eli viimeisen 5 vuoden aikana olemme tehneet useita merkittäviä työmarkkinasopimuksia sekä uudistaneet eläkejärjestelmän. Lähes joka kerta on lähdetty liikkeelle tilanteesta, jossa moni on sanonut, ettei tästä mitään tule. On vastustettu keskitettyä sopimista. On sanottu, etteivät nuo asiat kuulu työmarkkinoiden sopimuspöytiin. Joka kerta mahdottomasta on kuitenkin tehty mahdollinen. Siitä haluan tässäkin puheenvuorossa kiittää teitä, työpaikkojen aktiiveja. Ilman teitä yksikään sopimus ei näkisi päivänvaloa. Pelkällä menneen muistelemisella emme kuitenkaan pärjää. Meidän pitää kerta toisensa jälkeen lunastaa paikkamme päätöksenteon keskiössä. On uudistuttava, on elettävä ajassa, on toimittava vastuullisesti, ja sitä me olemme tehneet. SAK:n vahvuus perustuu korkeaan järjestäytymisasteeseen. Siitä meidän on pidettävä huolta myös tulevaisuudessa. Tavoitteen saavuttamiseksi tärkeää on tehdä vahvaa, mutta oikeudenmukaista edunvalvontatyötä äsken mainitsemieni arvojen pohjalta. Se taas edellyttää luottamusta niin meidän omilta liitoilta kuin niiden jäseniltä, mutta myös neuvottelukumppaneiltamme. Yhteiskunnallisena vaikuttajana suhteet pitää olla kunnossa joka puolelle. Hyvät ammattiyhdistystoverit, kutsuvieraat, olemme kokoontuneet historialliseen edustajakokoukseen, jos täällä hyväksytään käsittelyyn tuotava sääntömuutos, olemme aloittamassa SAK:n historian viimeistä edustajakokousta. Tarkoitus on siirtyä malliin, jossa edustajakokous ja järjestövaltuusto korvataan kerran 4 vuodessa valittavalla ja 2 kertaa vuodessa kokoontuvalla edustajistolla. Paljon puheena ollut järjestöjen uudistamistyö etenee tälläkin tavalla. Hyvät kuulijat, suhdanteet tulevat ja menevät. Jossain vaiheessa tämä nykyinenkin taloustaantuma tulee päätöksensä ja Suomen talous palaa paremmalle kasvupolulle. Kilpailukykysopimus on yksi väline, jolla pyrimme tilannettamme parantamaan. Edustajakokous on kuitenkin oikea aika katsoa pidemmälle, ylisuhdanteiden. Mitkä ovat tulevaisuudessa Suomen ja länsimaiden talouksien suuria kysymyksiä? Suuria ongelmia, johon on haettava vastauksia. Tässä avausvuorossani käyn vain pari isoa muutostekijää lävitse. Iltapäivän toimintalinjapuheessani käsittelen asiaa vielä laajemmin. Kaikki elintason kohottaminen ja työelämän parantaminen pohjautuu viime kädessä tuottavuuden kasvuun. Palkkojen oikeudenmukaiset yleiskorotukset voivat perustua vain laajapohjaiseen tuottavuuden kasvuun. Erityisesti työpaikoilla tuottavuuden kehittämisestä pitää tehdä yksi yhteistyön kulmakivi. Suuri huoleni on, että kehittämistyöstä ja teknologiasta huolimatta työn tuottavuuden kasvu on hidastunut viimeiset vuosikymmenet erityisesti kehittyneissä länsimaissa. AY-liike ei voi omin toimin kääntää maailmanlaajuista tuottavuuskehitystä, mutta me voimme vaikuttaa siihen, kuinka Suomessa omaksutaan uutta työtä ja teknologiaa ja työtapoja. Lyhyellä aikavälillä robotisaatio ja digitalisaatio voivat lisätä työttömyyttä, mutta pidemmän päälle nämä samat ilmiöt mahdollistavat
siirtymisen uusiin tuottavampiin töihin. Vähäiset investoinnit ovat yhteydessä heikkoon tuottavuuskasvuun. Tuottavuuden kasvu edellyttää uutta tuotantoa ja uusi tuotanto edellyttää uusia investointeja. Investointien taso ei ole Suomessa tai muualla länsimaissa parantunut merkittävästi, vaikka rahoitusta on saatavilla ennätysalhaisin koroin. Nyt tarvitaan EU:ssa ja laajemminkin koordinoitua investointipolitiikkaa, jossa julkisia investointeja käyttämällä vivutetaan liikkeelle yksityisiä investointeja. Maailmasta ja Suomesta ei sinänsä puutu investointikohteita, suorastaan päinvastoin. Se, mikä puuttuu, on uskallus ja toimintaympäristön näkymä, joka mahdollistaisi hankkeiden liikkeelle lähdön. Nostan esiin kaksi tärkeintä esimerkkiä, jotka liittyvät koko ihmiskunnan tulevaisuuteen. Ensinnäkin uskottava näkymä ilmastopolitiikasta on puuttunut. Nyt uuden maailmanlaajuisen ilmastosopimuksen myötä meidän on Euroopassa ja Suomessakin uudistettava ilmastopolitiikkamme kustannustehokkaaksi ja toimivaksi, jotta saamme investoinnit liikkeelle. Toinen suuri muutos on ihmiskuntaa koskeva kaupungistuminen. Se edellyttää suuria investointeja. Liikennehankkeiden ja erityisesti raidehankkeiden avulla voimme sysätä liikkeelle erittäin merkittäviä asuntoinvestointeja. Täällä Tampereella on useita ajankohtaisia kaupungistumiseen liittyviä jätti-investointeja käynnissä ja suunnitteilla. Nämä investoinnit luovat työpaikkoja ja tuloja useiksi vuosiksi. Tampereella on ollut sitä peräänkuuluttamaani uskallusta ja tahtoa ja kykyä nähdä suhdanteiden ylittä. Tässä näytätte hienoa esimerkkiä koko maalle. Hyvät edustajakokousedustajat ja kuulijat, viime vuosi on ollut aivan poikkeuksellinen sopimusrintamalla. Aloitettiin yhteiskuntasopimusneuvotteluilla ja päädyttiin kilpailukykysopimukseen. Taustalla on työllisyys- ja talouskehitys. Meillä palkansaajapuolella ei ole ollut harhakuvitelmaa Suomen taloudellisesta tilanteesta. Se on ollut ja on edelleen huono. Mutta kyse on enemmänkin keinoista siitä, miten ongelma ratkaistaan. SAK on korostanut oikeudenmukaisuutta sekä keinojen sisällössä että kohdentamisessa. Pitkittyvä ja korkea työttömyys huutaa ratkaisua. Tällä hetkellä yhtä työpaikkaa kohden on noin 10 työtöntä työnhakijaa. Talous ja työllisyys ja kilpailukyky on saatava paranemaan. EU:n alijäämäsäännöt, valtion kestävyysvaje ja poliittiset realiteetit asettavat rajat elvyttävälle finanssipolitiikalle. Tässä tilanteessa ratkaisun avaimet ovat työmarkkinoilla. Jälleen kerran. Työllisyyden ja talouden käänteen tekemiseksi työmarkkinajärjestöt neuvottelivat kilpailukykysopimuksen. Käytännössä kyse on sisäisestä devalvaatiosta, joka on poikkeuksellisesti tehty neuvottelemalla omin voimin. Myös muita toimia tarvitaan niin yrityksissä kuin maan hallituksessa investointien ja työllisyyden käänteen tekemiseksi. Keskitetyn työmarkkinaratkaisun soveltaminen työehtosopimuksiin ei ole koskaan ollut helppoa. Erityisen vaikeaa se on nyt, kun sisältö on palkansaajille raskas. Ratkaisun syntyminen on kuitenkin meidän kaikkien kannalta tärkeää. Se on oikeudenmukaisempi ja vaikuttavampi väline kuin hallituksen kaavailemat pakkolait ja muut yksipuoliset toimet. Viime vuonna uusi Sipilän hallitus ajoi voimansa tunnossa meidät ahtaalle
pakkolakiuhkauksilla. Listalla olivat arkipyhien poistot, sairausajan palkan heikentäminen, lomarahojen leikkaus ja pisimpien lomien lyhennys. Lisäksi maan hallitus esitti syksyllä määräaikaisiin työsuhteisiin liittyviä lakiheikennyksiä ja paikallisen sopimisen avaamista lakiteitse. Saimme koko ammattiyhdistysliikkeen voimin tilanteen käännettyä syyskuussa. Ensin järjestimme suuren mielenilmaisun hallituksen pakkolakeja vastaan, ja viikko sen jälkeen julkaisimme SAK:n hallituksen esityksen kriisisopimukseksi. Nämä kaksi asiaa ja neuvotteluhalukkuutemme käänsivät neuvottelutilanteen. Yksi tärkeimmistä esteistä poistui, kun tämän vuoden helmikuussa Sipilän hallitus totesi, että paikallista sopimista edistetään sopimuspohjaisesti. Hyvät kuulijat, liittyen sopimusneuvottelussa on nähtävissä, että kilpailukykysopimuksen soveltamisessa ei menty kaavamaisilla ja yhdenmukaisilla ratkaisuilla. Ne on räätälöity sopimusaloittain. Hyvä niin. Erityisen tärkeää sopimuksen hyväksymisessä palkansaajalla on ollut, että maan hallitus on lupauksensa mukaisesti valmis ostovoiman turvaaviin veronalennuksiin kilpailukykysopimuksen kattavuus on nyt saatu noin 85%, mikä on hyvä luku ja veronalennus sen mukainen. Aika näyttää, kasvaako se siitä. Kun Sipilän hallitus on vielä luvannut, että pakkolait työehtojen heikentämiseksi ja 1,5 miljardin leikkaukset vedetään pois, kokonaisuutta voi tarkastella myönteisellä mielellä. Tärkeää on, että määräaikaisten työsuhteiden ehtoja ei heikennetä hallituksen alkuperäisen suunnitelman mukaisesti. Jos kaikki vielä ilman hallintojen lopullista hyväksymistä olevat SAK-laiset liitot ovat mukana kilpailukykysopimuksessa, voimme pitää omalta osaltamme sopimusta riittävän kattavana. Yhteenvetona kilpailukykysopimuksesta voin sanoa, että loppujen lopuksi palkansaajat käänsivät sopimuksen Suomen kannalta myönteiseen suuntaan. Vastuu paitsi omista jäsenistä, mutta myös koko yhteiskunnasta oli meille suunnannäyttäjä. Hyvät edustajakokouksen osanottajat, olemme saaneet kokouksemme arvovaltaisia kotimaisia ja ulkomaalaisia vieraita. Erityisesti haluan kiittää teitä, herra tasavallan presidentti, että kunnioitatte läsnäolollanne kokoustamme. Olette osaltanne vaikuttanut myönteisesti siihen, että sopimisen kulttuuri maassamme on säilynyt. Arvostamme sitä kovasti. Kotimaisten kutsuvieraiden lisäksi olemme saaneet 20 kansainvälistä vierasta seuraamaan edustajakokoustamme. Vieraamme ovat saapuneet kaikista Pohjoismaista ja eri puolilta Eurooppaa. Kiitos, kun tulitte. Minua lämmittää se, että saatte tutustua myös kotikaupunkiini. SAK:lle ja koko suomalaiselle ammattiyhdistysliikkeelle on ollut äärimmäisen tärkeää se tuki, jota te olette osoittaneet viime kuukausina. Te seisoitte rinnallamme, kun vastustimme hallituksen pakkolakiesityksiä. Haluan erikseen kiittää Euroopan ammatillisen yhteisjärjestön EAOn pääsihteeriä Luca Visentinia syvällisestä paneutumisesta Suomen tilanteeseen. Kiitos erinomaisesta yhteistyöstä, Luca. Hyvät ammattiyhdistystoverit, ammattiyhdistysliikkeen tärkein tehtävä on neuvotella. Jäsenliittojen jäsenten meille osoittama mandaatti määrittää tehtävämme. Neuvotella ja sopia
työllisyyden ja työelämän kehittämisestä. Kun jäsenet ovat takanamme, meillä on voimaa neuvotella ja sopia vaikeissakin olosuhteissa. Hyvät kokousedustajat, ilman teitä emme olisi nyt tässä. Pohjoismainen hyvinvointivaltio on vakaa ja turvallinen. Malliin kuuluu se, että työmarkkinajärjestöt sopivat työehdoista keskenään. Samalla sopimusyhteiskunta ja toimiva kolmikanta ovat parhaita vastalääkkeitä ääriliikkeille, jotka saavat käyttövoimansa syrjäytymisestä ja yhteiskunnan eriarvoistumisesta. Sopiminen on siis vahvimpia valttiamme. Pidetään tästä valtista kiinni myös tulevaisuudessa. Näillä sanoilla avaan SAK:n 19. edustajakokouksen. Hyvää kokousta teille kaikille. Yhdessä meissä on voimaa. Kokous on avattu. No niin, seuraavaksi kuulemme tasavallan presidentin tervehdyksen. Herra tasavallan presidentti, olkaa hyvä. Arvoisat edustajakokouksen edustajat, hyvät naiset ja herrat. On varsin vaikuttavaa olla esittämässä tervehdystä traditiolle, tälle kokoontumisperinteelle, jolla on jo ikää 109 vuotta. Sen ajan SAK on ollut omilla arvoillaan ja omilla lähtökohdillaan Suomen asialla. Ehkä tämä traditio nyt muuttuu toisenlaiseksi, mutta epäilemättä nuo lähtökohdat ja arvot säilyvät entisellään. Omalta kohdaltani muistan erityisesti 90-luvun laman ajan ja työmarkkinajärjestöjen silloiset sopimukset. Itse asiassa tämä aika vähän muistuttaakin 90-lukua. Silloinkin oli varmasti väkeä, joihin puheenjohtaja Lyly viittasi, jotka sanoivat, että eivät kaikki asiat kuulu työmarkkinajärjestöjen pöytään, ja taidan olla kiitoksen velkaa, ettet maininnut nimeltä ketään. Mutta silloin syntyi pitkäaikaisia työmarkkinasopimuksia, ja niillä oli selvästi merkitystä yli ja ohi määränsä. Ne vaikuttivat yleiseen tunnelmaan. Ne vaikuttivat sillä tavalla, että ne loivat ennalta arvattavuutta muutoin kovin hämärältä näyttävään tulevaisuuteen. Ja kaikki, mistä tiedetään etukäteen, on äärettömän tärkeää myöskin talouden kokonaissuunnan kannalta. Sanalla sanoen ne loivat siis luottamusta tulevaisuuteen. Tänään olemme tietoisia kilpailukykysopimuksen ratkaisuista. Varmasti moni täällä ajattelee, että siinä on katkeraa kalkkia. Ja sitten tuolla toisissa kammareissa ehkä tuumaillaan, että vähän jäi pienenpuoleiseksi. No, nämä tunnelmat varmasti kattavat toinen toisensa, sillä tavallahan sopimuksia syntyy. Jotenka tässä yhteydessä esitän nyt mielelläni ainakin puolionnittelut
syntyneestä sopimuksesta. Ja katsotaan sitten viikonloppuna, että toivon mukaan pääsee esittämään ihan täydet onnittelut. Olen tässä vuosien mittaan pitänyt paljon pahaa puhetta meidän taloustilanteestamme, enkä tässäkään ihan kokonaan vähällä teitä päästä. Meillähän, jos lähdetään vuodesta 2007, tapahtui sellaista, että julkiset menot kasvoivat reaalisesti tähän päivään noin 15-20%, palkat nousivat 9% ja ostovoimakin vahvistui 5%. Näissä luvuissa ei ole tietysti sellaisenaan mitään pahaa, päinvastoin. Ne kaikki ovat tuottaneet hyvää. Mutta se suuri kysymys liittyy siihen, että meillä ei ollutkaan niitä resursseja. Samana ajankohtana BKT reaalisesti aleni 5%. Eli resurssit supistuivat, mutta käyttö lisääntyi. Tämä johti siis selvään epäyhtälöön. Ja näin nyt sillä tavalla, että tuo kilpailukykysopimus merkitsee selkeää käännettä siihen, miten me olemme ajatelleet viimeiset 8 vuotta ja toimineet. Voi olla, että käänne joidenkin mielestä on todellakin liian pieni tai vaatimaton, mutta aivan selvästi käänne on aina käänne ja se edustaa uutta ajattelua, niin kuin kuulimme. Tuleeko tästä käänteestä myöskin sitten itseänsä suurempia seuraamuksia? Siis sellaisia, että se luottamus lisääntyy, jolloin tuntuvasti hyödyt tulevat ylittämään sen, mitä tänä päivänä prosenteissa ja euroissa kuulemme. Että syntyisi taas sitä ennalta arvattavuutta ja että syntyisi taas luottamusta, joka johtaisi esimerkiksi investointien kasvuun ja sitä kautta turvaisi työpaikkoja. Hyvät kuulijat, puheenjohtaja Lyly avasi jo näkemyksiä myöskin tulevaisuuden suhteen, tulevaisuuden työstä ja työn määrästä. Olen aivan samaa mieltä siitä, että osaamisemme ja kykymme muuntua ovat aivan ratkaisevia, kun vastaamme näihin tulevaisuuden haasteisiin. Mutta sen lisäksi minä haluaisin painottaa muutamia täysin inhimillisiä ominaisuuksia ja asenteita. Me kaikki tiedämme, kuinka tärkeää luovuus on. Mutta aika usein tuntuu tulevan sellainen vivahde, että luovia voivat olla vain tekniikan tohtorit. Tämähän ei pidä ollenkaan paikkaansa. Minun elämänkokemukseni mukaan jokaisessa toimessa, työssä tai yksittäisessä tehtävässäkin voi soveltaa luovuutta. Se työn suorittaja useimmiten tuntee parhaiten, miten juuri hänen tehtävänsä olisi kaikkein joustavimmin hoidettavissa. Se merkitsee myöskin tuottavuuden lisääntymistä. Minun sanomani on ollut työnantajille se, että kannattaa miettiä, eikö viisas työnantaja anna tilaa ja vapautta. Se nimittäin on luovuuden esille nousemisen edellytys, että työmaalla on tilaa ja vapautta toteuttaa sitä omaa ajatteluaan. On sitten kysymys pienestä tai suuresta tehtävästä kulloinkin. Toinen minua kiehtova keskustelun aihe liittyy sanaan velvollisuus ja vastuu. Aika useasti me haksahdamme ajattelemaan, että velvollisuus on jotenkin negatiivinen asia. Esimerkiksi sellaiset sanaparit, että täytyy täyttää velvollisuutensa tai että vastuu kantaa, saattavat kuvastaa tällaista. Entäpä jos velvollisuus ja vastuu ja sen täyttäminen onkin positiivinen kokemus ihmiselle?
Tämä tietysti tarkoittaa sitä, että kenellekään ei voida asettaa enempää velvollisuuksia ja vastuuta kuin mittansa mukaan. Mutta itse asiassa ihmiselämä ja elämä ylipäätään tarkoittaa velvollisuuksien täyttämistä. Jälkeläisiä kohtaan, vaikka ympäristöä kohtaan ja myöskin sitten työelämässä. Ja siitä, että täyttää tuo velvollisuutensa, tulee hyvä olo. Ja se on tärkeää. Jos sallitte, minä kerron tässä omakohtaisen kokemuksen viimeisen, josta tuli hyvä olo. Aloin nimittäin kotosalla kääntää talikolla lehtikompostia, jonka hoitamattomuus vuosia minua on kiusannut. Ja arvatkaas kuulkaa illalla, kun pään tyynyin pani, tuli hyvä olo. Eikä edes siitä hommasta saatu selkäsärky tuota tunnetta millään tavalla mitätöinyt. Kolmantena tällaisena asenteellisena asiana ottaisin esiin kohtuuden ajattelun. Niin kuin sanoin, tuo kilpailukykysopimus saattaa monien mielestä tuntua katkerankin kalkin juomiselta. Silloin on tärkeää, että se kalkki on sitten sama kaikille täällä Suomessa. Suomi ei ole Suomi, jos jotkut asettautuvat yläpuolelle, sillä yhä vielä on voimassa se, että edestä ja omalla esimerkillä johdetaan. Minä toivon, että tämä kaikkialla myöskin muistetaan. Hyvät kuulijat, tällaisella tervehdyksellä haluan toivottaa teille hyvää kokousta, hyvää historiallista kokousta. Ja niin, sitten puheenjohtaja Lyly Lauri, olet jättämässä tämän tehtävän. Onnittelen siitä, että jätät sen vahvalla peukalonjäljellä suomalaiseen yhteiskuntaan. Sen veneessä iloinen lyhty, ei laula kalojen outo hilpeä kuoro. Katso minua lempeästi vasta huomispäivänä, sillä jos tänään katsot kalpea takuuta. Ei sen valo lämmitä, ei kierrä sen veneessä pääsky sen sulka, ei maistu se koskaan oravan marjoilta. Tule minua lähemmäksi juuri tänä päivänä, sillä jos tänään lähdet minulta iäksi. En sinua löydäkään, en opi sinua koskaan tuntemaan.
sivusta käännyt. Esteemed authorities, President of the Republic, Lauri, dear comrades and friends of SAK, I'm really honored to be in Finland and to take part in your Congress, your 19th Congress, but also it comes after 109 years of your history. So it's a very relevant moment for you and also for me representing here the European Trade Union Confederation. Europe and Finland are facing a very challenging time. The European Union is facing perhaps the most challenging time in its own history. After almost 8 years of economic crisis, we see very weak recovery, low to non-existent growth in Europe, less than 1% in Finland this year and next.
Unemployment is unacceptably high everywhere, over 9% in Finland, and youth unemployment is a scandal in Europe, over 40% in countries like Spain or Greece. The biggest growth we see, unfortunately, is in inequality, poverty, and populism all over Europe. European and national governments seem unable to act. Talk of a triple-A social Europe has resulted into some slightly more social policy, but austerity marches on and structural reforms make workers and the poor pay the price of the crisis. Wages and workers' protections have been cut, social and trade union rights attacked, collective bargaining has been undermined in several countries through decentralization and deregulation, and we see more precarious work, temporary contracts, bogus self-employment. Many workers see no hope for the future. That is why we see the growth of populist and xenophobic political parties. Here in Finland, you know what I'm talking about. Finland is also in a crisis. Finland was for years the benchmark for the whole Europe for innovation and quality job creation. But now both the most innovative and traditional parts of your economy are facing huge challenges. I visited Finland on your invitation last summer in August. I met several of you, and I met also your Minister of Labour and the employers' organizations. What really astonished me at that time was the total absence of a vision about the future, about how to relaunch the economy. I have seen in the eyes and in the words of politicians and business people. The only solution for them was at that time, and maybe still is, I don't know, it's up to you to tell me, to reduce labor costs and introduce more flexibility in labor market and workers' protection. A very old-fashioned and short-sighted approach which demonstrates that blind neoliberal ideology has also arrived in the Nordic countries. In these very difficult circumstances, you, the trade unions, have shown you do have vision that your counterparts sometimes don't have. You and the other Finnish confederations have mobilized and negotiated the best you could, the best anyone could in the current Finnish situation over the competitiveness pact. It has been very hard, we know that. You have made many sacrifices, but you have also gained concessions. You have stood together in front of a bad situation. You have done all you can to defend your social model and industrial relations. You have done what trade unions should do, show your strength and negotiate. We, the ETUC, support you in dealing with this very difficult situation. We applaud what you have done. The ETUC stands with you. In times of austerity, no one can be safe alone. Only standing together in solidarity, we can win this battle. The toughest one of our trade union history. Only together can we achieve progress and positive change in Finland as across the rest of Europe. But to do this, we need, first of all, a sound macroeconomic vision. The recently published OECD economic outlook shows how the persistent stagnation and lack of economic growth in Europe is linked to the collapse of investment and the collapse of demand. Not on a lack of competitiveness, neither on a lack of productivity. Profits were made by companies even during the economic recession, but they went to the financial markets instead of going to the real economy. Public budgets were cut, wages were cut as well, and wages were lagging behind productivity developments in every single European country.
This is not something we invented as the trade unions. This is what you can find in the OECD report, but even in the reports coming from the International Monetary Fund. So this means that relaunching investment as well as wage increases across Europe is the only way out from the crisis in which we are still stuck. The ETUC has launched clear and strong initiatives on this. We launched an ambitious investment plan called A New Path for Europe. We are going to implement this plan now and also to frame it in a broader and more ambitious initiative. We are discussing with the American trade unions, the AFL-CIO, and also the Canadian trade unions, the CLC, about launching a global new deal for sustainable growth, on the same lines as our plans in Europe, boosting sustainable economic recovery through investment and internal demand. In fact, there can be no sustainable growth and quality job creation without investment. Public investment is necessary, also to mobilize private investment. The new European Commission has launched its own proposal for investment, the so-called Juncker's Plan. This is a positive signal from our point of view, and it has been also influenced by our proposals on investment. But it is not enough. It needs to be better funded on public resources and better targeted on countries and sectors that are more in need. So we need to keep making the case for more and better investment. Lauri referred to some sectors where investment is really needed. Hard and soft infrastructures, greening the economy, new digitalization, innovation and research, education and training, social investment, all these elements have to be taken into account by the Juncker's plan. Another figure coming from the OECD economic outlook, they say, the OECD, that a 0.5 increase in 0.5% of the GDP increase in public investment will turn into 0.6% rise in GDP in every country and 0.5 decrease in debt stock in every country. So it means that public investment increases the performance of the economy but not the debt. That's why we need your support, the Finnish trade union support together with the other trade unions around Europe, to support investment but also to introduce flexibility in the Stability and Growth Pact of the European Union. This is the essential tool for our economies to be able to invest, to drive growth and social cohesion, to create quality jobs and reduce unemployment. To achieve sustainable growth, nevertheless, investment is not enough. 70% of European products remain in Europe and go to European consumers. If we want workers to buy those products, they need to have the money to do so. Consumption has collapsed in Europe because of wage cuts and dismantling of collective bargaining, and we are stuck in a feeble and deflationary jobless recovery. That's why the ETUC has decided to launch a campaign called Europe Needs a Pay Rise. A pay rise is necessary for recovery, for social justice, and to tackle inequality. It is also an engine to drive growth by boosting workers' purchasing power. We understand that you in Finland have reluctantly agreed a wage freeze that was needed in your country, but it is fortunately temporary. We all together in the medium term need to make the case for a pay rise for workers in Europe. It is clear that the only tools we have in our hands to increase wages are collective bargaining and minimum wage mechanism where collective bargaining is still weak. Collective bargaining has to be relaunched and strengthened in each country and at every level. I concluded the ETUC Congress in Paris a few months ago by saying that our slogan must be negotiation, negotiation, negotiation.
negotiation to bargain higher wages and better working conditions for all, negotiation to influence economic policies, oppose austerity measures, and stop unwanted structural reforms, negotiation to defend the European social model and stop social protection systems from being dismantled and privatized. As you well know, in the Nordic countries, collective bargaining is the core business of the trade unions, and we have to fight together to defend it and spread it as much as possible in Europe. Governments must understand one thing. Our European social model is not a burden to competitiveness and productivity. Strong unions mean better industrial relations, better social dialogue, and better economic performance. Even international institutions like the IMF and the OECD that I'm already mentioned, which are not considered to be so progressive and social-oriented, recognize this point. The ETUC recently launched a campaign to defend the trade union rights in Europe, the right to strike, the right to freely join a union, the right to negotiate. These rights are under attack across our continent, including in Finland. Now social rights alongside trade union rights are at risk. The President of the European Commission, Jean-Claude Juncker, made a promise last October in Paris, in our Congress. He would introduce a set of minimum social rights and set fairer social standards for upward convergence to ensure full equal treatment at work and fight against precariousness. Already, his proposal to make the posting of workers fairer has come under attack by governments of the Central and Eastern European countries that supply many of the posted workers, but unfortunately, this attempt of blocking the revision of the Posting of Workers Directive was supported also by the Danish Parliament. This is a scandal that these governments want to exploit their own workers to get a so-called competitive advantage by offering cheap labor. We call on President Juncker and Commissioner Thyssen to continue with their proposal for a revision of the Posting of Workers Directive. We call you to join our campaigns for investment, for a pay rise, for trade union social rights, but also for defending equal treatment everywhere in Europe. We need to build up together more European solidarity. What is happening with refugees, migrants, the free movement of workers and the Schengen Treaty, the awful agreement with the United Kingdom to avoid Brexit, all this is going in the opposite and wrong direction. We are all ashamed of the agreement to pay Turkey to keep refugees out of Europe. The ETUC has developed a series of actions in recent years to address the problems of refugees and migrants. We lobby strongly for a decent, human European agenda for migration and to address the refugee emergency. Europe must work together to ensure integration, inclusion, and equal treatment for migrants, to prevent exploitation and discrimination against migrants in the labor market and society, but also to ensure protection and decent public services for local communities, local workers and migrants together. And we, as the trade unions, have also to fight for a different narrative about migration and refugees. We have to explain to our members that the contribution that migrants bring to the European economy, the European society, the European welfare state through taxation, through social contribution, is the double of what they receive back in terms of social benefits. But this can be like that only if they are integrated and if full equal treatment is guaranteed for all, for our native workers and for migrants everywhere. Europe is at a turning point. Either it changes its strategies for the economy, for social standards and rights, for the refugee crisis,
or Europe will collapse and we will go back to the Europe of the nations. We risk losing the political cooperation which has underpinned peace in Europe. Many European citizens now doubt European integration, and many trade union members doubt European trade union cooperation. But together we must make the case for a stronger and better Europe, another different Europe for citizens, workers and ordinary people. The trade unions have a great responsibility. Politicians and businesses are looking at the short term only. We can build the future if we have good proposals and are ready to stand together. We need a strong trade union movement to defend workers at the EU and international levels. Only this way can we make a difference in European policy and legislation, can we negotiate with multinational companies, can we address cross-border challenges. After the Paris Congress, we have been discussing and reflecting on how to strengthen, relaunch and renew the European trade union movement you are part of. We need to move with the times to cope with new issues in the economy like digitalization and climate change. We need to face emerging problems in the labor market like precariousness and non-standard jobs. We need to fight for inclusion of youngsters, elderly people, women, unemployed people, migrants. We have to make sure they are included in the labor market and society, but also in the trade union life through our internal democracy. That's what the ETUC stands for. That's why we are working to build up a new European Trade Union Confederation with your help. The action plan we are going to approve in a few days in our executive committee, our ambitious strategies and the pragmatic approach in delivering negotiations with the EU institutions and employers, the alliances we are developing at global level, our commitment to be closer to workers' needs and to provide them with concrete solutions, all this will lead us to a renovated and stronger European trade union movement. We are sure that you, the Nordic unions, the Finnish unions, and in particular SAK, you will continue to be actively part of our project for the future. I am personally sure of it, because I've seen the commitment and engagement that Lauri Lyly and the other colleagues at SAK have shown in contributing to the European debate. Dear Lauri, I know you are going to stand down as a president. I really want to thank you for all you have done for the Finnish and the European movement, and I wish you all the best for the future. I wish all the best also to the new president and to the new leadership you will elect in this Congress. I look forward to working with you, building up together a stronger trade unionism for European workers. I wish you a successful Congress and a good and fruitful debate. And I wish you in particular all the very best in your difficult negotiations with the employers and the government that are going on. The ETUC is and always will be on your side. Thank you very much. No niin, naiskuoro Miskantti esittää seuraavaksi kolme laulua.
Ensiksi Kai Chydeniuksen säveltämä laulu Tuletko kanssani korkealle, sanat Lauri Viidan. Sitten Heikki Sarmannon sävellys Kesäyö Aaro Hellaakosken sanoihin. Ja lopuksi Anna-Mari Kähärän säveltämä laulu Onpa tietty tietyssäni, sanat Kantelettarista. Minä mieltyn.
sydän suloinen, hänellä on ihanat silmät. Minulla sydän suloinen, hänellä on ihanat silmät. Minulla sydän suloinen.